mutta vielä kerran Kanada on musta päivänselvä suosikki. Ja siitä veikkaukseen pääsemmekin suoraan, molemmat ovat nostaneet Kanadan siinäkin suosiksi, eli Tamille 3-1, Keku laittaa 4-1, herrat ovat erittäin lähellä toisiaan. Joo, ja niin kuin mä sanoin, mä oon voittaja joka kerta täällä ennustanut oikein, mutta tää luvut on vielä hakea sitä parasta. Ja aamulla kun mä ajoin Turusta, mä näin, että nyt se osuu kohdalle, että tää on se päivä. Ja sä lupasit syödä Tuton lippalakin, jos Slovakia voittaa, onko näin? Joo, mä tein semmoisen Hesburgin lippalakin, koska se on hyvän makuinen ja näin ollen, niin se on valmiina. Selvä. Ja tässä vaiheessa käydäänpä katsomassa, millaista puoliväliä. Hyvä vastahyökkäyksiä sitä ennen aikaisesti, mutta tässä nähtiin, mistä tämä koko heidän comebackinsa sitten lähti liikkeelle. Ja tämä oli todellakin Kanein virhe tuolta. Se oli aivan toivotaan syöttö. Siellä ei ollut ketään maalissa. Nämä on just niitä, mitä valmentajat kauhistelee aina, joita he ikinä halua nähdä. Sen jälkeen merkkausvirhe vielä siihen suoran hyökkäyksen päätteessä omalla alueella. Getzlaff lyö tuosta lumet ensin edestä. Noin. Ja menee väärään suuntaan ja Luxen ei pysty lukemaan tilannetta, kun 2 Slovakian miestä on tuossa maali edessä ja kiekko maalissa. No, tämä on urheilun suola, niin kuin sanoit. Yllätykset kuuluvat tähänkin peliin ja lajiin. Tämä on ihan mahtavaa siinä mielessä. Tami, se lippalakki lupasit syödä, jos Slovakia menee jatkoon. Joo, se on siinä Tuton alakerrassa on semmoinen Hesburger baari, niin se Lady laittaa semmoisen, mikä siinä on vielä symboliikkaa, niin meillä on ihan samat värit kuin Slovakialla. Saadaanko kuvaajat paikalle? Jos vaan hoidat sinne, niin kyllä Robo laittaa, niin mä syön sen ihan semmoisen, sieltä tulee ihan hittituote, niin se on niin, ja sitten se on se on niin sanottu lippalakkiburger. Selvä. Veikkaus eli 4-3 tämä peli meni Slovakialle. Tami 3-1, Keku 4-1 oli vihjeet. Ensimmäistä kertaa kun ei ole oikea joukkue muuta. Joo, niin. Pitää paikkaa sitten täytyy hioa selvästi taitoja, että näkyy selvästi, että kausi alkaa painaa itse kullakin. Kyllä. Mutta niin me tsempataan vielä